Hoggy Boys esittää. On Hoggy Boys. Tänään meillä on tavoitteena lämmätään maali yli. Tai rannata siis. Toivottavasti tykkäätte ja tilaatte kanava. Mut ekaksi aloittaa tämä herra tässä. No. Niin, ja sitten vielä on semmonen juttu, että tänään ei sattunut olemaan mikään paras kamera messissä. Mut aloitetaan. No niin, nyt aloitetaan rankkareista. No, se huuteli vähän. Niin, vähän tää on hyvä kaveri heti mukaan. Eikö vähän lämmittelyrannari? Ei mennyt. Osu tähän näin. Täällä on Nikke. Elikkä tää on Hoggy Boysin kanava. Toivon, että tykkäätte. Ja myös älkää unohtako tilaa. Kiekko osui juuri tuohon. Nyt hän tulee, sieltä hän tulee. Ja hän on ihan shitti pelaaja. No. Voi hemmi, kiekko on tossa kun näette. Se tommosen. On siinäkin koiffari kun vetelee tuohon. Mä oon ekot videot sitten, että tämä kestää vain joku 2 minuuttia. Minä teen viikkoin vedon vielä tällä Kurkimäen jääkentällä. Se meni nopeasti.